Hyvää huomenta, ihmiset. Hyvää huomenta. Me tultiin Game Expoilemaan. Täällä on kuulemma Assemblytkin tällä kertaa jossain. Me ei olla tosi löydetty niitä vielä. Tai siis Pia on löytänyt, mutta ei me. Me varmaan heitetään toi Pia tuosta jyrän alle, niin meidän tarvii itse tehdä vähän vähemmän hommia. Mitä sanot? Ei me olla tämmöisestä sovittu. Mitä sä tulit tänne kattoo? Pelei. Mitä mieltä sä oot? Onks tää erilainen kuin pari vuotta sitten? Joo, paljon isompi ja parempi. Mikä on ollut paras tähän mennessä täällä? Että on enemmän yhtiöitä, jotka voi näyttää niiden pelejä ja enemmän semmosia, että voi olla mukaan kilpailuissa. Että se on hyvä. Eli lisää e-sportsia vai? Joo. Mitä sä täällä haastattelet oikein? No tällä hetkellä esimerkiksi sua. Ah. Niin, eikö se ole yllättävää? Aika hienoa. Miksi sä tulit tänne? No, mä tulin katsomaan mitä kaikkea hienoa täällä on. No onks täällä ollut mitään hienoa? No, täällä on aika kaikkea hienoa ollut joo. No mikä on ollut hienoa? No varmaan kun täältä saa kaikkea ilmasta juotavaa. Ilmanen juotavaa on hienoa. Kannatti tulla tänne, että saa ilmasta juotavaa. Joo. Tää meitä haastatellaan täällä. Niin täällä on muu TV-tyyppi. Tiedättekö te kuka toi on? No toikin on kuin muu TV-tyyppi. Juhokin on muu TV-tyyppi. Tunnistitteko te sen? Toi. Kuka meistä on paras? Sinä. Minä. Kyllä nää tietää. Onks toi nyt se äijä? No niin, me odotettiin sua. Sääkö puhuit äsken tuossa puhelimessa? Kyllä. Mitäs te juttelitte? Mä yritin etsiä näitä. Sä yritit etsiä näitä ja sit sä jouduit tänne. Vedätkö sä näitä turpaan tästä hyvästä? En. Mikset? No, miks vetäisi? No kun sä yhtäkkiä vaan jatka heitetään bussin alle tänne näin juttelemaan johonkin videolle. Oliks tää vaan hyvä juttu? Joo, kai. Helmee. Tunneksä ketään näitä muita? Ja. Niin, tunnistaks sä ketään meistä? No, en. Voitteko te kouluttaa tän teidän kaverin vähän paremmin? Tupettaja tai semmonen muun TV-tyyppi. Sit toikin on muun TV-tyyppi, toi on muun TV-tyyppi. Ja sit toi on joku kuvaajatyyppi. Se on kans muun TV-tyyppi, mutta se on Minttu. Muun TV-kuvaajatyyppi. Oikein. Noni, kiitoksia teille ja mukavia messuja jatkoja. Voitteko te kouluttaa ton teidän kaverin? Näyttäkää sille videoita. Es, hyvä homma. Moi moi! Sä oot tommonen pelaaja, niin mä en oikein ymmärrä, että mitä tossa League of Legendsissa, mikä sen tavoite on? Hakata toisen beissi hajalle. Sori, mä unohdin. Hakata toisen beissi hajalle. Onko se hyvä peli? Kyllä mä tykkäsin siitä ja tykkäsin pelata niin kauan, kunnes mä totesin, että se yhteisö on ihan hirveetä syöpää. Kannattaako se lataa? Suosittelen, joo kyllä, se on ihan oikeesti hyvä peli, mutta sun täytyy varautua siihen, että siellä on paljon... Paljon mieluummin pelaat sitä niin, että sulla on siinä kavereita pelaamassa kanssa. Hommaat viiden tiimin ja sit rupeat pelaamaan. Älä mene yksin pelaamaan, se on ihan hirveetä. Sua rupee vaan... Okei, miksi sulla on tommonen kirkas valotus, joka häikäisee tosi paljon silmiä? Kattoisitko sä semmosia videoita, joissa on pelkkää pimeetä? Ehkä. Kuuntelisit vaan ääntä. Joo, tossa on mun kaksi kaveri, ne noi. Ei uskaltanut tulla tähän. Ei uskaltanut tulla? Tekö ootte ton jätkän kavereita? Joo. Se sanoi teitä nössöin. Eikä olla. Eikä olla. Tiedättekö te kuka toi on? Ei. Tiedättekö te kuka mä oon? Joo. Joo, sen mä tiedän. Menkää kattoon Pian videoita. Joo. Joo. Onko se joku gamer girl? Kysy siltä. Ei semmosia olemas. Ei ookaan. Sillä on oikeesti penis. Sä puhuit jostain k***telta. Joo, nyt eletään vuotta 2019, niin mennään... Ei me voida videolle sitä sanoa. Sä puhuit jostain editeltosta. Joo, voitais käydä kattoo, se on ihan tossa vieressä. No niin hyvä, mennään juomaan ediä sinne. Juho, voisitko sä mennä näyttää meille, kuinka tuota pelataan? En. Hyvä. Toi on mun työkaveri. Toikin on mun työkaveri. Sun nimi on kuulemma Max. Joo. Mitä kuuluu? Hyvä. Tiesitkö, että toi sun isäs on kiva tyyppi? Joo. On toi sun äiteskin? Joo. Mut harvemmin. Joo. Sä oot kuulemma halunnut, että mä tuun käymään? Joo. Mä voisin jossain kohtaa tulla. Keitäks sä mulle kahvia? Eh. Mikset? En mä osaa. Pyydät apua? Eh. Onko sulla pelikonetta itelläs? Ei. Potkit tuota iskääs, kyllä se sulle semmosen homman. Ei se osta. Miksei? Ei sillä ole varaa.
Ei me saatu edes ilmaisia juotavia tuolta. Me ei olla varmaan tarpeeksi pressiä vielä. Ollaanko me varten otettavia mediaedustajia? No ollaan me oikeesti, mut nää ihmiset ei vaan tajuu. Miksei meitä katota enemmän? Kaikki on ja lopulta me kuollaan. Mä oon ihan samaa mieltä. Tää on teidän syytä. Teidän pitäis kattoo meitä paljon enemmän, niin me saatais media. Älä nekistele, hei siis te ootte oikeesti rakkaita. Älä klikkaa pois tältä videolta. Kato tää video ja kato seuraavatkin videot. Me luvataan olla parempia. Ihan oikeesti. Joo, niin luvataan. Mainosta meitä. Mä en kerran ottaa sitä. Let's rock. Dr. Pepperia. Kuka juo tota paskaa? Mä en tiedä mitä kai. Täällä on aika monta asiaa mitä mä näen, mitä sä voit tarkoittaa. Niin joo. Juu, totta. Mut Edi ei oo yks niin. Nyt oli mainosklip. No niin, jatketaan. Tästä thumbnail. Meillä saa pelata 20 minuuttia kerrallaan. Nää on mytyssä, jutellaan tänne. Memmintu tonne kuvaamaan. Mitä te konsoli pelaatte? Nintendo Switch. Äijä lähti pakoon. Tää on se uusi Pokemoni. Joo. Kannattaako tätä pelata? Kyllä kannattaa. Onks nää teidän omat nää vermelit? Joo. Eli tää on niinku semmonen paikka, johon sä voit tuoda oman konsolia pelata sillä. En tiedä. Mut te vaan tulitte tähän ja pelaatte. Joo. Ootteks te kriminaaleja? Ei. Miks ette? No. Emme tee mitään pahaa. Ette ole tehnyt mitään pahaa. No hyvä, älkääkä tehkökään. Eikö se olisi paljon mukavampaa, kun istuis, kun pelais? Ei. Toi oli alhaalla. Pelaatko sä kotonakin tolleen seistä? Mulla on tuoli. Telkkarin edessä seisot, kun pelaat. En mä pelaa. Minkä takia sä seisot telkkarin edessä, kun sä pelaat? Miksei? Vai pelaatko sä semmoisella niinku isolla telkkarilla vai pelaatko sä jollain niinku projektorilla? Näytöllä pelaat. Niin, eli sillä sun projektorillas pelaat. Mitä sä pelaat sillä sun projektorillas? Mitä? Kun sä seisot siinä projektorin edessä. Minä en siinä. Mitä kun sä seisot siinä sen projektorin edessä ja pelaat siinä samalla, niin siihenhän tulee semmonen varjo siihen. Eikö se ole hankalaa pelata silleen? Mitä mä pelaan projektorilla? Pelaatko sä tätä peliä kotona? En pelaa. Ei, kun niin joo, sä pelaat NRiä kotona. Joo, niin mä muistinkin. Joo, pleikkarilla ja Xboxilla pelaat League of Legendsia. Joo, just sitä. Joo, niinhän mä just sanoinkin. Onko sulla... CS pelaat kännykällä, joo, se on ihan oikein. Mutta tiesitkö sä, että Doomia voi pelata vaikka pesukoneella? Se on ihan jees. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. Oot kokeillut pesukoneella? Joo, mikrollakin. Mikrolla? Oliko hankalaa? Ei se hirveä. No ei, Doom on vaikea peli ikinä. Niin. Mut ootko pelannut Mankelilla? En ole. No niin, sitä kannattaa koittaa. Se on vähän haastavampaa. Varmasti. Kyllä. Kiitti sulle. Tavallinen konsolipelaaja. Mitä? Missä R6 latsaa? Eihän se ollut mulla varmaan 2 vuoteen päästä. Arvaa kuka mä oon. Eikö sä tiedä? Ei, mä haluan, että vitsi menee ihan ohi. Mä oon R6 pelaaja. Uusi meta, hei. Mä havaitsin nyt vittuilua tässä jollain tavalla. Hyvä päivä. Ei. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Mitä itsellesi? Päivähän kuuluu ihan erinomaisesti tässä Jonnevahdissa. Jonnevahdissa? Onko ollut hankalaa? Ei ole, kun on tämmönen erinomainen ihminen kuin minä. Se on kyllä ihan vaatimaton. Ihanko siis puhumalla sä saat ne niinku? Yleensä auttaa se puhuminen ja joskus äänen käyttö ja tuima ilme. Kyllä kyllä, niillä normaalisti. Tiedätkö sä, kuka mä oon? Muutenkin se muuta kuin Pia. Mut voit sä olla myös Maisa Torppa, jos sä haluat. No aika lähelle. Mä olin R6-pelaaja. Miksi tärisee noin paljon? Ei ne tuolla niin paljon tärise, kun ne vetää turnausta. Ne siellä pelis menee sillain. Mennät sä niinku ne pelit verkkaa? No kai tää aika lähelle verkkausta joo oli. Että... Niin virtuaalit verkkaus? Kyllä. Mitä mun pitää nyt tähän sanoa? Kyllä. Lisättekö virtuaalit verkkauksen R6:een? Mä luulen, että se on joskus niin kuin tässä lähitulevaisuuden suunnitelmissa. Se on niin kuin täysin mahdollista, jos yleisöltä löytyy riittävästi tämmöistä intoa ja halua ja toivomusta ja tahtotilaa, niin kaikki on mahdollista. Voisitko antaa lupulle pari Jonne-vinkkiä? Miten niitä hallitaan?
yleensä se auttaa, että on vähän niinku tiukka ilme. Sitten auttaa tietenkin se, että on äänenkäyttö. Koska ne jonnet ei pysty emuloimaan, tiedätkö, niille vielä tullut äänenmurrosta. Sitten auttaa tietenkin ylipäätään se, että nostaa enemmän kuin sixpackin energiajuomaa. Sen verran kannattaa käyttää lopunkin salilla, että nousee enemmän kuin se sixpacki sitä monsteria. Ediä. Ei sekoiteta vääriä merkkejä tähän. Hei, kiitos sulle tosi paljon näistä vinkkeistä. Kiitos itsellesi. Viettäkää hyvän messupäivä ja hei, ottakaa jonnet haltuun. Aina kun sitä katsoo, niin se menee vähän kauemmas. Niin, se ei sitten, että se ei ole. Ruvetaan vaan tuijottaa sille intensiivisesti aina välillä. Moi, sä kurkit no meitä. No iltaa. Mitä kuuluu? No ihan hyvä, kiitos. Hyvä kuuluu. Sä tulit tänne häröille. No tulin jo toisesta maasta, kato. Toisesta maasta tulit häröille. Mistä maasta? Mä oon sen naapurimaasta Virosta tullut. Ugandasta. Mitä kannattaa tehdä Virossa, kun sinne tulee? Siis tämähän on tää perinteinen, että suomalaiset tulee Viroon ja sitten ne ryyppää siellä koko viikonlopun ja lähtee takaisin. Niin mitä siellä oikeasti kannattaa tehdä? No varmaan kannattaa jäädä vähän pitemmäksi aikaa ja tutustua siihen elämään. Kyllä kyllä. Onko teillä jotain matkakohteita, jotain nähtävyyksiä? No ei mitään vuoria, paitsi se, että alaikäiset on kännissä. Alaikäiset se on aika nähtävyys, se on niin. Ihan totta. Tosin sitä kyllä näkee Tampereellakin, kun menee Onnella. No, vai teette siellä varmaan ole sitä? En mä oo kato ikinä käynyt Tampereella. Et oo käynyt Tampereella? Mene ihmeessä käymään Tampereella. Se on Suomen ainoa kaupunki ja loput on pelkkiä asumiskeskittymiä. Ei oo varaa sen. Mutta varaa on tulla tähän kuitenkin. Oh, kato. Onnibussilla maksaa 4 €. Kato, koska mulle tarjottiin tää. Eikö sä jotain YouTube-juttuja? Ei, mä oon kilpapelaaja. Missä joukkueessa? Mitä sä pelaat? Vortex Gaming. Vortex Gaming. Mitä te pelaatte? League of Legends. Me ollaan 27. päivä Tallinnassa Hypertownilla kisaamassa. Sinne. Yksi muuten, mitä kannattaa ruveta pelaamaan tiiminkin kanssa, niin R6. Me perustettiin eSports-tiimi. Ainko me? Ai R6. Kyllä. Se on hyvä peli. No kato, mun kone on niin paska, ettei pyöritä semmoista. No, mutta kato, käytte voittamassa sen lolikisan sieltä, niin siitähän tulee pelikoneet sitten. No joo, jos me voidaan. Helposti. Ei muuta, tsemppiä. Joo, kiitos. Samoin. Kiitoksia. Mitä? Me vaatii multa rahaa. Miks? Ei mulla oo. Teillä on vanhemmat, pyytäkää niiltä. Mitä kuuluu? Hyvin menee. Hyvin menee. Miksi sä oot täällä? Huvikseni. Mut eikö se ole se kysymys, mitä me kaikki kysytään? Miksi me ollaan täällä? Miksi me ollaan synnytty? Mikä on elämän tarkoitus? 42. Nauhoittaaks tää? Mä ottaisin pari jonneja, jotka halusivat lupuhaastattelee niitä. Mut tehdään pränkki. Nyt pränkätään oikeesti isosti. Et mä meen haastattelee niitä. Moikkelis, koikkelis, miten menee? Hyvin. Te halusitte varmaan, että lupu haastattelee teitä? Joo. Mitä te sanoisitte, jos mä nyt paljastan teille, että mä aion haastatella teitä? Me varmaan itketään. Voiko tähän editoida semmoisen surullisen sateen ja musiikin? Ei. Mitä te tulitte katsoa tänne messuille? Pelaa. Assemblylle. Okei, ootte ihan eilen tullut koneiden kanssa? Joo. Mikä meisinki oli? Oliko helppo tulla? Ei. Pysykö kone kasassa? Ei. Onko sun kone nyt rikki? Ei. Okei, mitä sä oot pelannut? Mikä se on? Fortnite ollaan pelattu. Ei ollut Fortti. Se oli se toinen. Busted! Se oli se... Mikä? Se animepeli, minkä... Osu! Ei, vaan tää kertoo mulle joku animepeli. Animepelit on kyllä hyviä. Haluatko sä suosituksia? Voin ottaa suosituksia. Blue Reflection. Mä oon itse pelannut pleikkarilla, saa myös tiimistä. Mitä mieltä? Kuulostaako hyvältä? Voisin sitä testata. Loistavaa. Saatiin yksi animepelaaja lisää. Pelaatteko te usein animepelejä? En oo koskaan pelannut. Ootteko pelannut Doggy Doggy Literature Clubia? En oo koskaan kuullutkaan. Okei. No siinäkin seuraava pelisuositus teille sitten. Mä en toki tiedä, että onko siinä ikärajaa, että jos ei ikä riitä, niin älkää sitten pelatko. Joo. Hyviä, rehteä, nuoria miehiä täällä. Voin mä taputtaa lupu päähän vähän, silleen näin. Oota, mä kysyn siltä eka. Lupu, voiko sua taputtaa päähän? Sinne tuli pari puristusta vielä loppuun. Hei, mitä te ajatte seuraavaksi tehdä täällä? Mennään varmaan pelaamaan.
Okei, onnea peleihin ja kiitos haastattelusta. Joo, kiitos. Epin prank, hei kaverit, menikö se hyvin? Vittu ne meni jäi. No kun se ei halunnut sanoa, että se on pelannut Fortnitea tämän koko asso, ja sit se kaveri yritti olla sillä, että no me ollaan pelattu Fortnitea, ja sit se toinen oli sillä, että no ei me olla pelattu Fortnitea, että me ollaan pelattu sitä anime-peliä, minkä nimeä mä en muista, ja sit mä aloin kysellä niiltä, että mitä anime-pelejä, koska mä kuitenkin oon joskus testannut yhtä anime-pelejä, niin mä tiedän kaikki anime-pelit. Oot testannut yhtä ja tiedät ne kaikki? Joo. Ne yhtäkään? No ei ne niitä tiennyt, mitä mä tiesin. Mitä sä tiesit? Ne voidaan replayia tosta. Blue Reflection, Doki Doki Literature Clubia. Doki Doki mäkin tiedän, se on hyvä peli. Pitäisikö meidän räppäillä tää jakso tähän ja lurahtaa Assujen puolelle, josta te voitte katsoa seuraavassa videossa lisää? Joo. Niin, tosiaan muistakaa seurata Muun TV Instagramissa ja jättäkää peukku ylös tälle videolle ja kommentoikaa kommenttiboksiin, kuka on teidän lemppari? Batman.